Vaikka kuulostaakin kummalliselta, tämä pelto ei aina ollut pelto. On vaikea uskoa, että tällä paikalla oli joskus meri, ja siitä ympäröivä alue oli sen satama. Maan kohoamisen vuoksi vesi on vähennyt yhä kauemmas, ja ihmisen on ollut pakko seurata perässä ja siirtää satamansa toiseen paikkaan. Vaasan seudun sekä Merenkurkun saariston maan kohoaminen on vaikuttanut monin ihmisen toimintoihin. Siellä missä kalastajat vielä runsaat parisataa vuotta sitten liikuivat veneiden apajilla. Korjaavat maanviljelijät nykyään traktorein viljasatoa. Sitten uudet satamat mataloivat nopeasti ja niin Vaasan satama